Hola! Mä oon Sofi ja mä oon nyt vaihtarina täällä Argentiinassa. Ollut nyt tässä 2 kuukautta Cordobassa. Ja täällä on ollut tosi kivaa, että mä oon saanut tosi paljon uusia kavereita. Aluksi mulla oli vähän tylsää, mulla oli vähän koti-ikävä Suomeen, koska mulla ei ollut kavereita paljon, koska mun koulu ei ollut alkanut, mulla alkoi myöhemmin kuin muilla. Mutta sitten kun mun koulu alkoi, niin kaikki muut täällä on kuin kivaa. Ja mun perhe on tosi kiva, mulla on 3 siskoa ja 1 yksinhuoltaja äiti, että oikein naiskeskeinen tämä mun perhe. Ja se on kyllä tosi kiva, ettei tarvitse kestää miehiä ollenkaan. Ja niin tosi rento mun perhe, mä sanon tehdä melkein mitä mä haluan. Niin mun koulusta, että se on sellainen kristillinen koulu, että siellä mun täytyy käyttää uniformua, niin kuin täällä Argentiinassa kyllä yleensä täytyy käyttää. Ja ei saa mennä meikin kanssa kouluun ja hiukset kiinni, mutta ei se mitään, koska kyllä mä voin mennä meikin kanssa ja hiukset auki ja melkein ilman uniformuakin aina menen, koska se on nää on niin rentoina argentiinalaiset. Ja siellä on tosi kiva ja tunnit on ihan sellaisia, että ei ne tunnu yhtään tunneilta, että ei siellä opiskella mitään riehuta vaan koko ajan ja tuntuu ihan kuin olisi välitunnilla tyyliin melkein koko ajan. Ja sit näistä ihmisistä, että nämä ihmiset on tosi ihania, että ne puhuu ihan hirveästi ja huutaa ihan kauheasti, välillä meinaa mennä hermo kyllä siihen, mutta on tosi iloisia aina ruoka on tää niinku ei semmoista pullamössöä oikeesti, että kaikki on sellaista vaaleita, kaikki on lisätty sokeria, mut siis tosi hyvä ja ihan hirveästi lihaa. Ja et mä oon täällä kasvissyöjänä silleen, että vähän että en oo lihaa syönyt täällä vielä onneksi. Nyt katkoo ajatus. Joo, no ei mulla kai tässä nyt mitään muuta, että tulkaa Argentiinaan, tää on paras paikka, moikka, besos!